Miten se tuolla pahasti se tuolla Ukkoperissä? Nukketeatteri alkaa nyt. Me olemme Joopetin poikia. Hei, katsokaa! Iso pahasusi jahtaa punahilkkaa. Joo. Miksi sinä minua jahtaa? No sen takia, koska sinulla ei ole painetusta paidassa. Tule nopeasti Joopet poikien luokse. Oli, tuleeko tähän? Ykypainassa. Ykypainassa ei tarvitse paittaa. Noin. Ja kaikki ovat onnellisia ja iloisia, kun Joopet komin porukka laittoi punahilkalle painan. Susikin jätti punahilkan raakaan. Susi lähti pii karkkoon. Joopet.com. Tien.